Te olette venäläinen vakooja. Vastatkaa. Tulin Suomeen, koska halusin paremman elämän minulle ja tyttärelleni. Meillä on uusi vihollinen. Vihanveljet. Viruja ryssää vastaan! Aikaako ne tosissaan tehdä se? Hyökätä Neuvostoliittoon. Huolehdit siitä, että lakko jatkuu. Tässä on lähtenyt sellainen juna liikkeelle, että edes nyrkki ei pysty pysäyttämään sitä. Minä pystyn, herra presidentti. Minkä salaisuuden mun äiti tiesi, että se piti tappaa? Do you carry a gun under that dress? Se olet sinä, rakas lapsi. Sinä olet se salaisuus. Oletko mun isä? 4 vuotta mä uskoin, että mun perhe ei kuollut turhaan. Että unelma Suur-Suomesta toteutuisi. Kenen puolesta sä taistelet? Ei voida luottaa kehenkään. Heilis toisiimme. Tervetuloa nyrkkiin.